Onks sulla HP täynnä? Oh. Asko me paikkaa yksi. Me tykkää. Juu, me vaan. Pistän kääntymään. Nättiin sä masto alas nyt. Juu. Kaveri kuoli. Me mene tohon paattiin. Joo. Sä käpin on. Tuosko beila? No mä tuun. Onko Arsko niissä veneessä? Nyt on. Tapoi yhden. Jep. Molemmat tapettu. Tää uppaa. Juu. Asko, nosta masto ylös. Yes. Ja taas pitkästä aikaa. Yksi oma seiniä. Osu molemmat. Joo. Okei. Tuo yksi tippu veteen. Tiput Asko vauhtiin. Asko ei oo niitä. Joo. Käännä. Mä nostan. Kuoli. Joo. Mene vaan sinne jos haluat. Joo, men. Yksi taisi olla vedessä siellä. Yksi oli tapoi tippi yhden. Joo, molemmat kuollut. Okei. Me laitetaan ankkuri tähän muuta. Laukaus. Mennään ylös. On osuttu 2 kertaa, ei kuollut. Ankkuri, hyvä. Tapettu, täällä on yksi vielä enää Osuttu. Ammuttu. Tapettu. Kuolee. Ukko. Kiis. Asko vaan hengissä. Yksi hengissä. Tapettu. Lava 5. Ja loppukorjausut ylhäältä. Vittu mikä määrä. Oi jumalauta mikä määrä luuttia. Missä pelaaja niin. mukaan? Pelaaja jossain, koska mörmeri tossa edellä. No mie oon täällä veessä, niin sen takia se nousi. Vittu monen määrä luutti. Nää tulee tähän meihin kiinni nää luutit.